Aikataulu nyt on vähän taas yllätys, aika järjetön, mutta ehkä me sovitaan, että tää on viimeinen idiotti touhu. Vähän liikaa. Meni kovin. Tätä pitäis kalibroida, tää ei tarvitse olla näin hirviä herkkä. Enkä on tottunut Mersun rattiin, niin sitä pitää vähän viivalta. Tätä ei tarvitse oikein viivalta, on aika pikku ranneliike. Iso juttui tulos. Joo, ja sit se on se iso juttu tulos, niin vaihtaa illalla sukkaa. Wow! On tässä oheistoimintaakin vielä, kun tähänkin autoon tuli uusia osia. Vanhaan kunnon vanhaan Dassilla. Ja tääkin menee ACS. Juu, sekin on nähtävissä siellä. Huomenta! Nyt on aamupalat syöty ja hypättiin Rinterin kyytiin ja se olisi kohti sitä nyt ei, ihan määränpää ei oo aivan 100 varma tiedossa, mutta se on joku käsittääkseni testirata tai jotain ja siellä on käsittääkseni Subaru neliveto jotakin autoja. Ja mennään niillä rällään ja sitten oli vielä semmonen homma, että siellähän ei tietenkään saa kuvaa. Niin, ja johonkin tuohon takikaulukseen niin GoPro teipata sillä lailla, että kukaan ei näe sitä. No ei. Ehdoton kuvauskielto. Ehdoton kuvauskielto siellä, niin ehkä ei sitten kuvata siellä. Ja tosiaan harmittavakseen en ottanut GoProta mukaan, kun lähdettiin eilen sinne kelkkasafarille. Mä luulin, että me vaan pärtsäillään siellä kelkkasafarita, that's it. Mutta siinä tosiaan sitten siellä oli ensimmäinen se haastehomma. Ja se piti surffata kelkalla. Ja se kuka teki tuolla umpisella tiukemmassa 180, niin siellä saa parhaat pisteet ja tietenkin showsta sai pisteet ja kyllähän mä tein niin hienot lennot siellä, että sain, korkeat oli kyllä pisteet, ainakin showpisteet ja sain mä sen käännettyäkin sillä 180 sillä tehtyä. 900 turbolla se koitin, mutta se ei mun mielestä ollut niin hyvä ja sitten kokeilin vielä 850. Mikä se on 157 pitkä semmonen. Joku aika tuore kelkka, niin se oli aika mukava. Ja sitten käytin vielä illalla Galdu Spaassa saunomassa siinä ja uimassa. Ja siellähän oli sitten toinen haaste, jossa mulla ei taaskaan ollut GoProta mukana, kun mä ajattelin, että käy vaan saunomassa. Niin. Sanotaan, että semmonen ehdoton inhokki, että kylmään veteen. Sanoiko ne, että se oli +3 se kylmä allas ja sinne. Siitäkin on kyllä videomateriaalia, niin saa piuhajätkälle, niin saa editoida sen tähän näin. Niin. Ei oo mun juttu kyllä. Että jos katsotaan, siellä oli huippu-urheilija Emma Kimiläinen, niin se meni aluksi lumihankeen makaamaan ja se makoili siellä varmaan 5 minuuttia siellä lumihangessa. Ja siitä se meni sitten sinne kylmään altaaseen uimaan. No, kävin mä pulahtaa siinä kylmässä altaassa, mutta ei oo kyllä niinku mun juttu. Mutta joo, nyt ajetaan tuonne Ivalon lentokentälle päin ja siellä on kuulemma se testirata. Ja katsotaan mitä tuleman pitää, ei oo, en tiedä mitä siellä on. Varmaan siellä on taas jotain haastetta siinä ja kuuleman piti ottaa uikkarit mukaan. Toivottavasti ei taas kylmää vettä, lähdetään johonkin avantoon uimaan, ei. Katsotaan. Juha Rintanen muuten jänesti täysin, se ei mennyt ollenkaan sinne altaaseen. Se sanoi heti, että johonkin vetään rajaa, että hän ei tuonne mene. Ja mä että minähän menen, vaikka en ole kylmän veden ystävä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Terve. Moikka! Mitä jätkä? Saako pyytää palvelua sinulta? Saapa tietenkin. Mitä sulla on mielessä? Car Vertical. Ja mä luulen, että se on sulle Onko mielenkiintoinen. On. Tai onko? On tämä. Onko se väyrysvärissä? Onko sä kertonut, että mikä tää mainos on? Ei oo vielä. Vaan lasit tähän näin. Joo. Tää on meidän yhteistyökumppani Car Vertical. Joo, niin on.
Sieltä saa auto historiaraportti. Kyllä. Ja mitä kaikkea. Sieltä löytyy kaikkia tietoja sitä autosta, mitä siihen on vuosien varrella tallennettu tuonne Joo. järjestelmiin. Ja nyt meillä on esimerkkiajoneuvo. Kerronko vielä, että sinne saa vähän niinku alennusta? Joo, saa alennusta. 20 pinnaa koodilla PSR. Ei. Black 26, ei. Ei, Black Smoke. Black Smoke. Säkään et tiedä. Sun pitäisi tietää. Meillä on 10 000 erilaisia koodia, mutta Joo. ehkä Black Smoke. Meillä on esimerkki ajoneuvo. Mersu S55 AMG. Hurja laite. Onkohan tää semmonen, minkä tuo meidän toimitusjohtaja haluaisi? Onko tää just se korimalli? En On mä varma. tiedä. Mutta tää on aivan paska. No, se on mennyt rikki. Titleen tarkistus. Mitä se tarkoittaa? Junk-merkintä. Aha. Mikä se on? Title. Ja Junk. Heittomerkeissä Junk-merkintä. Joo, se on roska. Roska, okei, joo. Sitä ei ole kaupallisessa käytössä käytetty, mittarilukemassa ei ole manipulaatiota. Vähän ajettu, 76 000 ajettu. Nyt mä katsoin, että mitä täällä. Tää on ollut Polarissa. Varmasti on, jos on roska-auto. Tää on mällätty keulasta ja vähän kyleestä. Puskuri on vähän repsahtanut. Tuolla ei oo mitään. Katsotaanko se. Täältä näki jostakin sitten paljonko se maksoi se korjaus. Joo. Siinä alhaalla jotain. Noniin, täällä on vahinko. Puolet, joihin vaikutus kohdistuu. Etuosa. Arvio tuntematon. Sitä ei ole edes uskallettu laittaa paperille. On nimittäin vähän maksanut enempi kuin butsi. Varmasti. Jos se maksoi 60 tonnia, niin tätä ei ole 100 tonnilla laittu kuntoon. Lukeeko täällä jossakin, että onko täällä laitettu kuntoon? En tiedä. Aivan sama sillä. Joo. Kato sä omasta autosta. Car Vertical. Joo. Joo. Kiitos. Kiitos. Joo, no bokseri, Subarut, vajaatehoset, niin mennään nyt kattoo kuitenkin radan oikeaa kampetta. No nyt on peli. Sitten Molemmista niistä nopeista, niin jaa, jos haluat lähemmäs sitä rattia, niin joo, niin kuin, joo. No niin, nyt Joo. eteenpäin teet. Sitten tuossa suunnan vaihtaa, täältä saa Käsijarru, laita vappaalle se vielä, eli se keskeisen. Joo. Sitten käsijarru tuolta vivusta pois. en mä jarrua painamassa. Tuosta muruskaan pyörimään. Joo. Ja sitten ei muuta, tuosta paina jotakin nappia, niin saat sen käyttää sen kuskilvin. Nyt se. Tää oli joku nostolasku. Joo. Sitten jos haluat tuota ottokulmaa, niin ranteella. Eikö näin? Ei. Sillä lailla kevyellä ranneliikkeellä. Eikö tuo pyöräytys ja tää ottokulma. Joo. Kerro vähän, että mitä mä teen. Tää on hervoton tämä ohjaus. Se on vähän semmonen Pikkusen herkänlainen. herkänlainen, joo. Sun pitää laittaa teidän WhatsApp-työryhmään, että meillä on työharjoittelu. Kyllä. Ankara herkkä Niin, meillä on tässä työharjoittelija on lähtenyt nyt 600 rattiin, niin minkälaiset on niinku ensimmäiset tunnelmat? No joo, kyllä tällä niinkö, ei tämähän menee tuonne tätä ohjaus, niin tätä pitäisi kalibroida. Tää ei tarvitse olla näin hirviä herkkä. Kun enkä tottunut Mersun rattiin, niin sitä pitää vähän veivata. Tätä ei tarvitse oikein veivata. Tää on aika pikku ranneliike. No tarkkaa homma. Tää on tosta aika taiteilija hommaa. Tää sopis mulle etenkin tää talvihommiin. Tulee kuitenkaan kameraa taakse, että näkis tuleeko se minkälaisten jälkeen lähti, kun mulla ei yhtään lunta pois. Sitten mä saan tuolla. Oho. Kai tää on aika lailla perstuntuma hommaa, eikö oo? Kyllä se sitä on. Kyllä sen jäljestä näkee, että kyllä se on kato koneemia, se on aina koneemia. Joo. Tämmösellä onko 32 sekuntia se harjoitelu? On joo. Kiitos. Sitten vaan käsijarru päälle. Tää oli hieno kokemus. Nyt mä saan sanoa, että mä oon ajanut rinnekonettakin. No niin, on tullut vähän
ylivalottunutta piuhajätkä tuossa. Tähän line-uppiin valmiiksi. Mitäs siitä huoleen? Jori, onhan sulla toiset kalsarit mukana. Paljon sulla on ainakin vaatetta. Sulla voi tulla lämpöinen. Niin ja sit kun te ootte tuolla penkassa, niin mut sieltä on sit mukavampi tulla. Joo, siis me soitetaan hinauspalvelu vaan. Niin ootatte lämpössä saatos siinä. Juu. Hyvin menee. Menee. Ok. Pikku accidentti, hinausta. Okei. Juha, slow down. Ja sitten mennään. Kyllä sieltä nyt tullaan. Oho. Hyvinhän se meni. Jos tää ihmiset ikinä tulee julki tää video, niin muistakaa, tää on nyt suuremmaksi osaksi Teemu Peltola kuvaamaan videoa ja sellaista videoa ei oo siitä niinku ihan hirveesti maailmanhistoriassa kuvattu, mutta jos joku rallitiimi tarvitsee kuskia, joka vetää leveällä linjalla, niin ottakaa Black Smokeen yhteyttä. Nyt mä laitan kameran kiinni tästä loppuun akku. Varingolle turvallisesti. Lähdetään etsimään tällä kameroita.
Joo. Saanko Hei. häiritä vielä? No, Nopeasti vaan. sä et olekaan paljon muuta tehnytkään. Joo. Kato. Tämmönen. Mietin vähän mistä tommonen voisi tilata. Mistä tämmösen voisi tilata? Joo. Pomppuliike.fi. No varmasti onnistuu, mutta... Trodo! Se on meidän yhteistyökumppani. Sieltä saa tämmösiä. Mikä tuo on? Tää on vesipumppu, mikä oli tulossa kilpa-autoon, mutta se ei tuukkaan nyt. Jaha. Koska se ei toimi tuo meidän vehkeitten kanssa yhteen. Ei saa sääjettyä tästä pumpun nopeutta. Ehkä. Se oli ehkä niin. En Mutta tiedä. näitä saa ja nämä toimii varmaan ihan missä vaan. Ei normiautossa ole kyllä tämmöstä, mutta esimerkiksi kilpa-autossa, missä sulla saa vesi pyöriä niinku hullu siellä koko ajan täysin. Aha. Ja voi tässä olla jotain nopeuksiakin, jollakin kai sitä saa jarrutettua, mutta hyvä pumppu. Joo. Oliko sulla koodi vielä? On monta koodia, No. mutta mä arvaan nyt ekalla oikein. Black 26. Kyllä. Sillä 20. Ei saa! Ei. Ilmaiset toimitukset ja tästä pumpusta saa. Tää on niin kallis pumppu, että varmasti okei. saa se. No sitten. Mm-hmm. Ei muuta kuin tilaa. Käy tilaa omas tämmönen hieno pumppu. Mä otan tuo takaisin sitten. Kiitos. Joo, Onko se sun kiitos pumppu? No, mä otan sen nyt. Okei. Kiitos tästä. Terve. Terve. Miten menee? Tai mitäs täällä? Kasaan tätä Ikea-lasta. Ikea. Ikea-tuotteita. Joo. Yhtä paljon ruuvia. 3 pumppua tää tupahan. 3 pumppua. Niin. Nämä 2 ja tuohon vielä 1 ja sitten vielä 1 ulkopuolelle. 4 pumppua yhteensä. Mm. Vielä samassa tällillä. Nuken tuote. Moikku. No sä oot täällä. No mä oon niinkö päällyshenkilön. Valvoja. Valvoja. Joo. Mä kattelen, että mitä täällä pojat tekee. Tuleeko tästä Tulee. Joo, ilman muuta. Ei kai sä aikataulun mukaan? Aikataulu nyt on vähän taas yllätys, aika järjetön, mutta ehkä me sovitaan, että tää on viimeinen idiotti touhu. Se tuntuu bekant. Mikä se on? Tutulta. Tutulta. Joo. En mä tiedä. No joo, ehkä vähän. Ensi vuonna taas sitten. Ei. Tämän jälkeen sitten me vaan Paavonkaan keskitytään kaikki... Idioottiprojekteihin. Aivan. Niinku Pajero. Ei, mutta Tea, sinnekin saattaa olla pieni aikataulu. Joo, meillä on toinen koppa tosiaan taitaa olla maalaamossa. Ja Eikö tuli hieno? Kuvia tuli ja siellä oli ilmeisesti ainakin kaaret maalattu jo. Ja. Hieno väri. Joo, oliko muuta? No en mä tiedä. En mäkään tiedä. Mitä sun työviikko on mennyt? Onhan siinä ollut haasteita. Se on niinku vaan tiistaina vielä, mutta silti haasteita. En tiedä. Mulla aina paljon olisi asiaa, mutta kun ei pysty kertoa. Mä voin puolen vuoden päästä kertoa ehkä. Ai kun sä kirjoitat tuo sun exit-kirja. Joo, se exit-kirja mä kirjoitan, mutta se tulee siihen on kyllä vielä aikaa. Milloin sä meinaat siis alkaa kirjoittamaan se? Se exit-kirja? Joo. Viimeistään 50-vuotiaana. Okei. Okay. Viimeistään. Joo, mutta se on niinku... Siihen ei kauan häirillä. Ei siihen kauan oo. Iso juttui. Iso juttui tulos. Se on paskin sanonta, mitä mä tiedän valitettavasti. Se on ärsyttävin. Iso juttui tulos. Joo, ja sit se on se iso juttui tulos, niin vaihtaa illalla sukkaat. Wow!
Onko se niin? Mutta kuka vaihtaa illalla sukat? No en tiedä, mutta se laittaa aamulla uudet sukat. Iso juttu tulossa. Aamulla pitää... Se on yleensä mun mielestä, yleensä on se, että kun joku laittaa, että iso juttu tulos, niin sit se on joku semmonen, wow. No joo, ei nyt aina tarvi moittia kaikkia ihmisiä sanomisia. Mä kävin Leekot kilpailulla tänään. Sen takia mulla on hymy niin herkäs. Dentte Kokkola. Oliko hyvä palvelu? Se on siis sanotaan näin, että mä en rupea sen kilpailijaksi ainakaan. Sen mä voin sanoa. Mä olin siinä 5/12. Ja mä nousin toolista niin 12:59. Mutta oli sillä työmaata näissä. Näissä leikoissa. Se roskis oli täynnä paskaa, kun se oli. Se veti niinku pöytä näin, kun se oli valmis. Tiedätkö se paljonko tää lysti maksoi? Mä istuin tunnin ja se kaivoi mun suuta. 73 €. Se on tosi halpa. Se on todella edullinen. Tunti. Suuhygienisti, joka... Nyt mulla tuntuu, että mulla on nää on yksittäisiä hampaita. Aikaisemmin se tuntui, että olisi niinku sun hammassuoja suussa. Minusta tuntuu, kun mä oon käynyt kättelin jotti 50 siitä. Niin tunti putsas ja buunas 73 €. Ei, sanotaanko näin, että jos Teemu joskus kurottajat myy, niin hammaslääkärin tuolia en osta. Ja niin lähtis sille alalle niin kilpailemaan. Ei sillä hinnalla. Eikä mulla varmaan kauan niitä asiakkaita oiskaan. Ja mä en tuntia kenenkään suuta rapais. Se on 10 minuuttia ja se tulee mitä tulee. No se on sama sun eläinlääkärin Niin on. konsteella. Joo. 10 minuuttia tulee mitä tulee. Tulee mitä tulee. Ei takuita. Mitä Pahkala? Paskaaks tässä? Aha. Mitä sä tekee? Jajjuja. Jajjuja. Jajjuja, se on tämmösiä pletkuja. Jajjuja. Musta tuntuu. Tää on lyhyt. Tää jää lyhyeksi. Ehkä. No ehkä ei. Ehkä ei. Vois kuvitella, että se ei nyt tuu se pyörä tänne ja käy tässä. Joo. Sitten se kiertyy tänne. Kyllä se sopii. Hyvä katsoa tähän putket ja kaikki valmiiksi, kun ei ikään ollut pyöriä eikä mitään ne mitään. Eiköhän se. Häh? Että oli vielä vähän hommaa, kun kuidut ei meinannut istua. Saako pieni päivitys tästä hommasta? Joo, siinä on nyt mallailtu kuidut tiistain teippausta varten. Nyt on siis perjantai. Ja ensi viikolla pitäisi olla torstaina auto kyytillä lähdössä ACS. Se on lohduton, mutta kyllä se ajan tehty. Osia maalauksissa tuolla Classic Parkilla. Ja me saatiin nyt laitettua nämä etusuojat, tuonne tehtiin lisää kiinnike. Okei. Saatiin se nostettua vähän ylös, niin pelaa näyttö tuolta. Vähän pare. Juu. On tässä oheistoimintaakin vielä, kun tähänkin autoon tuli uusia osia. Vanhaan kunnon vanhaan 203. Ja tääkin menee ACS. Juu, sekin on nähtävissä siellä. Nyt mallataan pelti. Tää on hullun. No, puskurin paikalle ei tätä voi mallata. No muutaman ruuvin voi laittaa huomenna, kun saa puskurin paikalle. Eikö jee? Joo, leikkoo nuo tuolta nuo. Mutta ne konepelin kiinnityspisteet pitäis kans tehdä. Joo, nehän voi ne tolopat tehdä. Mutta siis on se niin... A-pilarin pellit ja sitten... Mutta siis sen saa kyllä niin lähelle näillä. Väitän.
että niitä voi hoonata niitä reikiä sitten. Mutta eikö se ole sama laittaa huomenna? No sitten ne konepelin kynnykset pitää tehdä huomenna. Kun se voi Miksei sitä voi nyt? Joo, sä voit tehdä ne tökää. Eikö voi? Teen tökää. En tee. Ne tökäthän voi tehdä ja tekee reijät sitten vasta. Niin, no nämä pitää tehdä kanssa. Leikko. Niin, ne leikkoo nekin huomenna. Sulla on paljon hommaa huomenna. Sä tuut Saran kanssa. Roppe ja Sara tulee huomenna kotiin. Muuta. Mitä? Mä oon oottanut, että mä pääsen Paavon kanssa tekemään linjoja, mutta tässä on ollut vähän kaikenlaista muuta. Onko niin? Voi ihan Fidel. No eihän nämä on nyt teessä sitten sen pukkelähön eessä. Miksi ne ois? Ei. On pessimisti tuo Paavo. Tiedätkö mikä tää on? Pierpurin waterpump. Pierpurin. Tää on nyt just se oikee. Joo. Katsoppa kuulepa kun kuule. Nää pitää jatkaa nää piuhan, nää ei yllä, kun se töpseli on tuolla. Niin sehän tulee aivan ihanasti siihen. Se on mitään heikkoa. Porataanko läpi ja laitetaan miettimutteri. Ole se. Joo. Pois. No, nyt sin niihin miettimutteri. Noniin. No niin, nyt sulla on täällä monta sormia. Pitää nyt. Mustekkala. Pasi enkoille. Läkskö se? Läks. No hyvä. Noin. Minkä tuossa tulee just niinku. Se pitää laittaa niinku alempaa, eikö? Niin. Joo. Noin. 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 Onko se tästä näin? Onko näin? Juu. Ja sitten eikö tämä mene... Meneekö tää vesitukille? Varmista vielä kummin paineessa oli, en minä ikinä muista. Aivan kusua. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.